Saattaa kenties ensi kuulemalta kuulostaa hieman erikoiselta, että itse Kristus on eilen ottanut niin sanotusti erää yöelämässä tai ainakin iltaelämässä, mutta todellisuudessa kyse on siitä, että suomalaisessa rockmaailmassa jälleen kuohuu, nimittäin eilisessä Emma-gaalan tulevan palkintojen jakotilaisuuden ehdokkaat julkistettiin ja tässä tapahtumassa Negative-yhtyeen kitaristit kävivät toistensa kimppuun lehtitietojen mukaan ja meillä on puhelimessa Negative-yhtyeen kitaristi Sir Kristus. Kyllä, hyvää iltaa, Sir Kristus. Terve, Joonas. Hauska kuulla äänesi, se on erittäin viriili ja miehekäs, No niin. jos saan todeta. Voitko hieman, kun minä nyt en oikein näihin iltapäivälehtiin luota, niin voitko kertoa, että mitä täällä julkistamistilaisuudessa itse asiassa eilen tapahtui? Se oli vähän semmoista, että me oltiin tässä melkein koko viikko studiossa ja sitten siinä kävi vähän suuta kuivaa ja siihen malliin, että sylkikin rupesi pöllyä ja sitten siinä sitten tiedät, mitä siinä käy ja tää tuli vähän huonoon väliin meille tää homma, että Lärihän heitti siinä semmoisen pienen läpän mulle, että Tarja Halonen läppää Negativeja ja siellä Hartwall-areenalla. Kyllähän sitä nyt ymmärtää, että vähemmästäkin sitten pinna katkeaa. Jos tollasta ruvetaan heitteleen, yleensä itse turvaudun siinä pisteessä jo tuliaseisiin. Mutta sinulla sitten niin sanotusti pinna katkesi ja managerinne luonnehti tänään lehdessä, että kitaristikaksikon tilanne on todella räjähdysherkkä. Miten te olette nyt riitautuneet? Onko se niin, että yhteen bändiin ei yksinkertaisesti kahta kitaristia mahdu vai? No meillä on vähän semmoista, että semmoista on ollut vähän semmoista kilpailua kummankin suhteen. Että kato, kun se on 2 soolokitaristia, niin se on vähän semmoista, että välillä ei oikein päästä sovintoon asioissa. Aivan. Se on kyllä ymmärrettävää, jos kahta soloa ruvetaan veivaamaan samaan aikaan, niin siitä ei hyvä se. Mutta yksi asia, mistä minun täytyy kysyä on, että minä todella ihailen sinun nimeäsi, koska esimerkiksi Savossahan tämä Kristus on hieman harvinaisempi sukunimi. Niin aikaisemminhan olit pelkästään Kristus ja nyt sinut on aateloitu Sir Kristukseksi. Mistä tämä arvonnousu johtuu? No en mä osaa tuohon vastata, sun täytyy kysyä muuta. Eihän mä niitä päätä niin jos syödään. Ylennys on ylennys, kun sellainen annetaan. Niin